This is Respawn.fi. Hei arvon Respawnin katsojat ja sotasimulaatiopelien ystävät. Tänään pureudumme DCS eli Digital Combat Simulation -pelin tehtäväeditoriin eli Mission Editorin saloihin, sillä DCS on saamassa piakkoin köntillisen uutta sisältöä, muun muassa täysin uuden kartan, Syyrian kartan voimin, jonka vuoksi peli tarjoaa lähes loputtoman määrän sisältöjä, kun tehtäväeditoria hyödynnetään oikein. Harmillisesti se tehtäväeditori ei kuitenkaan itse ohjeista pelaajaa ja saattaa aluksi olla varsinkin aloitteleville aika sekamelska, joten tänään me tutustutaan tehtäväeditoriin ja näytän teille yksinkertaisen tehtävän tekoprosessin vaihevaiheelta suomen kielellä. Aloitetaan avaamalla Mission Editor, jonka jälkeen luodaan uusi tehtävä Create New Mission. Alussa voidaan valita esiasetuksista joko modernia sodankäyntiä tai toisen maailmansodan aikaista sodankäyntiä, jossa punaisten joukkueessa ovat muun muassa Suomi ja sinisissä sitten muu maailma. Modernissa sodankäynnissä setuppi on hieman erilainen, mutta näitä voi myös muokata customilla ihan minkälaiseksi itse haluaa. Eli ei suurta käytännön merkitystä ole, mutta tämä moderni käy meille tähän nyt tosi hyvin. Aloitellaan siis tehtävän editori näin modernin sodankäynnin mittarilla. Nyt kun meillä on tämä Kaukasuksen kartta tässä käytössä, niin aloitetaan valitsemalla yksinkertaisen tehtävän lentokenttä. Otamme minkä tahansa, otamme nyt tämän Novorossiyskin. Tavoitteena on tässä tehtävässä, että me olemme täällä, hyvikset ja pahikset ovat täällä. Ja nyt me tehdään tästä, me voitaisiin tehdä tästä joko pelaajat vastaan pelaajat -kartta, mutta me tehdään tästä nyt tämmöinen kaksin pelaajan co-oppi, eli co-oppi-kartta. Aloitetaan luomalla vähän työkaluja tänne. Työkalut löytyy täältä. Täällä on erilaisia lentokoneita, helikoptereita, tankkeja, YMS-juttuja. Luomme ensin tänne pelaajan lentokoneen. Meillä on täällä valittavina eri maita, ja eri maiden koneilla on erilaisia aseita ja eri konetyyppejä, eli kaikilla mailla ei pysty pelaamaan kaikilla samoilla työkaluilla. Esimerkiksi Suomen armeijalla ei ole mahdollista käyttää Huey-helikopteria tai muutenkin kopterivalikoima on aika paljon suppeampi. Otamme nyt USAin ja täältä lentokonetyypistä näemme keltaisella ne lentokoneet, jotka me omistamme. Tässä tapauksessa nyt omistamme vain yhden oletuskoneista. Tämä on tämä vanha rousku. Skill-tyypistä valitsemme, että onko tämä tekoäly. Tekoälykoneella on erilaisia älykkyystasoja. Onko se hyvä vai huono? Me valitaan client, joka tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi lentää tällä koneella. Sitten me voidaan päättää siiven rekkari, antaa pilotille nimeksi. Tämä on nyt amerikkalainen, niin annetaan tämän nimeksi John. Ja task-tyypistä voidaan valita sitten erilaisia aseita. Pistetään John lentokentälle. Ja annetaan sille ilman suunta, johon John lähtee tykittämään. Sovitaan nyt sitten, että vaikka täällä, vaikkapa järven toispuolella on pikkuinen kylä, jossa on sodankäyntiä meneillään. Sovitaan, että vihollinen yrittää vallata tämän kylän. Toi on nyt Johnin intohimona. Hiiren oikealla liikutetaan karttaa, mihin suuntaan halutaan, sillä myös deselektoidaan objekteja. Okei, valitaan nyt lähtöpiste ja päätetään, että se on lähdössä lentokentältä. Take off from runway, ja nyt koska se on client, niin se on valittavissa. Sitten voimme vielä tarkistella koneen tyypin ulkonäön, minkälainen pinta me halutaan sille antaa. Annetaan nyt tämmöinen klassinen vanha
vihreä. Asetyypit on aika tyhjiä. Meillä ei ole siellä yhtään asetta. Johtuu siitä, että meillä on täällä eri kone, eri asetyypeissä, niin täällä on tuota... Oho, nyt me vaihtuu koko kone. Se vaihtuu sen takia, koska toi äskeinen konetyyppi ei pysty tekemään. Haluttua toimintaa, eli siis katsotaan, löydetäänkö me nyt enää. Eli me yritetään katsoa, että löytyykö täältä semmoista keltaista. Mites toi käppi? Noniin, aika heikot on valikoimat aseilla, eli ei me saada tälle koneelle mitään aseita, mutta ei se haittaa. Antaa mennä nyt näin, tää on kuitenkin harjoitustehtävä vaan. Okei, me nähtiin, että siellä ei ole mitään. Tää on nyt pelaajan ohjastama lentokone. Siitä. Joo. Okei. Kohde on tuolla. Tehdään vihollinen. Koska me ei haluta tehdä tästä ihan mahdottoman vaikeaa, niin me ei laiteta tänne vastustajan puolelle mitään suurempaa vihollisjoukkoa. Itse asiassa me voidaan... Tehdäänkö tuosta vähän vielä, että on lyhyempi matka? No ei, tehdään tonne. Okei, siellä on kone. Voidaan tehdä myös tuota, no joo, tehdään nyt se vihollisjoukkue tänne. Otamme vihollisille tankkeja. Tankit alkavat miehittämään. Valitaan ensin maa, ne on venäläisiä. Rakkaat venäläiset ystävämme. Asetamme tänne tuota tankkijoukon. Nyt kun tässä on valittuna add waypoint, niin me voidaan alkaa päättää, että mihin ne menee. Katsotaan ensin, minkä tyyppistä kalustoa meillä on tässä tyrkyllä. Okei, meillä on tämän näköinen tankki. Voidaan katsoa, selata erilaisia panzerwageneita. Siellä on jopa näkyvä ukkeli. Täällä on erilaiset tankkityypit edustettuna. Näyttää aika vaarallisilta, niin otetaan nyt joku neuvostoliittolaisen näköinen laite. Tämä näyttää aika tämmöiset karulta. Tämä sopii hyvin meidän tämän kerrottaisijan harjoitustehtävän. All right. Selvä. Nyt on tankki valittu. Me halutaan, että niitä on useampia kuin yksi. Mutta laitetaan nyt tuota tämä yksi eka. Sovitaan vaikka, että tankki haluaa ajella täällä. Tehdään tätä waypointtia. Tankki ajelee tätä aluetta ympäri ja pyörii täällä valloittamassa kylää. Sitten se jää tuohon. Meillä on monta eri waypointtia. Me voidaan määrittää, että niissä tapahtuu eri asioita eri koneella, mutta emme nyt halua tehdä sitä. Valitaan tämä tankki. Päätetään, että niitä on useampia kuin yksi. Otetaan vaikkapa 7 tankkia. Tämä oli aika vaarallinen miehitys. Me voidaan sijoitella näitä tankkeja myös eri paikkoihin tätä aluetta. Kaikille voidaan tehdä omia reittejä myös. Laitetaan, nyt pyörii täällä sitten tekemässä tuhoaan. Aika vaarallinen miehitys nyt olemassa siellä. No, venäläisiin on offroadilla. Näitä voitte sitten kaikki säätää tutkia itse, miten haluatte. Me ei nimetty näitä myöskään erikseen. Nämä on kaikki nyt vaan vihollisen tankkijoukkue. Hyvä homma. Nyt me voidaan tallentaa, että tämä ei ole ensimmäinen setti. Annetaan sille nimeksi. Laitetaan tankkien hyökkäys. Se on hieno nimi. No niin, nyt me nähdään yleiskuvasta, että meillä on täällä yksi oma sotilaskone ja sitten täällä on hirvittävä lauma viholliskoneita vastassa. Okei, me halutaan nyt kuitenkin lentää itse helikopterilla, niin me luodaan tänne sitten helikopteri itsellemme.
valitsemme maaksi USA, koska helikopteri ei ole mahdollista saada tässä Suomen kartalle. Katsotaan, täällä näyttää olevan joku tämmöinen kiva alue. Laitetaan siihen, kun mä en tiedä tarkalleen mitä tuolla on, niin laitetaan siihen yksi kopteri. Päätämme, että se ei ole transportti, vaan se on CAS, jolla me saadaan paljon aseita. Helikopterityyppi on omistamamme UH-1H Huey, ja tämä on Player, eli me itse. Pilotin nimeksi tulee Jorma, koska olemmehan suomalaisia. Hännässä lukee 007. Voimme valita oman callsignin. Me halutaan olla Utsi, totta kai. Uzi 11. Ja haluamme lähteä lentokentältä kuumana. Eli kopteri on valmiiksi päällä. Tähän voidaan nyt päättää, että siellä on esimerkiksi toinen samanlainen UH-1H, joka... Oho, mitä helvettiä? No niin, ja katso, mulla on tää päällä, tää waypoint. No niin. Voidaan laittaa toinen UH-1H tähän viereen, joka on kylmä startti. Eli se on pakko käynnistää itse uudelleen. Me voidaan päättää näiden liveryt, eli mennään taas tän päävalikkoon. Valitaan, että se on täysin aseistettu. Otamme siihen jonkun militaristisen värityksen. Koska olemmehan amerikkalaisia, niin otamme hyvinkin tällaisen sotaisan, aggressiivisen 70-luvun skinin. Päätämme, että tämä on myös client. Eli clientin voi valita kuka tahansa. Meille valitaan kaikki aseet. Ja tämä voi olla vaikka tämmöinen, otetaan tätä samaa luukkia. No niin. Nyt meillä on täällä kentällä jo kaksi lentokonetta, jotka me itse voidaan valita. Tai siis kolme. Tämä UH-1H, sitten on kylmästartillinen UH-1H ja sitten on lentokentällä oleva vanhempi lentokone. Vihollisella ei ole tällä hetkellä yhtään lentokonetta valittavissa, koska siellä on pelkkiä tankkeja. Me voidaan nyt luoda viholliselle yksi tekoälyhelikopteri tänne meidän vastustajaksemme, eli kiusaksemme. Laitetaan se, että kopteri pörräilee täällä alueella. Me emme halua, että se on UH-1H, vaan se voisi olla joku muu. Katsotaan täältä, mitä täällä on vaihtoehtona. Okei, toi on aika tämmöinen julman näköinen laite. Tuossa on tämmöinen vähän pienempi. Otetaan tämmöinen minigun yksilö vaan. Siinä on infrared-systeemi ja se on siinä. Asetamme sen, että tämä on flyover point. Se alkaa ilmasta suoraan, se pyörii siellä. Toivottavasti ei lähde tulee meitä kohti. Me voidaan sitten vielä erikseen päättää täällä, että mitä se tekee. En root command on search, then engage in a zone. Eli nyt alue, jolta se kopteri etsii ihollisia, on näin suuri. Okei, voidaan antaa sen olla näin suuri. Sitä voidaan pienentää. Itse asiassa tässä on se lentokorkeus ja nopeus. Tämä, että se on 2000 jalassa, eli noin 2 kilsassa, ja se voi mennä vaikka 64 solmu, joka on aika semmoinen hyvä kävelyvauhti. No ei nyt ihan, mutta on kuitenkin. Ja zone. Pipu on tämä, me voidaan laittaa se tuohon keskelle. Ja sitten zonin kokoa voi myös päättää jostakin, mistäköhän se oli. Tuossa zone radius, me voidaan laittaa siihen, vaikka se on nyt 16 000, laitetaan vaikka 10 tonni. Se on vähän pienempi. Voidaan laittaa itse asiassa vaikka 5 tonnia, niin pyörii mukavasti tällä miehitysalueella sitten. Ei lähde liikaa hortoilemaan. Voidaan laittaa vaikka
2,5 tonniikin. No se on ehkä vähän liian pieni. 4 tonnia. Se on aika hyvä. Hyvä. Sitten pitää päättää, että se on venäläinen tietenkin, että se on pahis. Hyvältä näyttää, se pyörii siellä. Tekee meille kiusaa. Me halutaan myös nyt sitten oma ilmatuki tänne vielä. Eli luomme jälleen uuden lentokoneen. Valitsemme USAin. Otamme ground attack. Tarvitsemme tukea maahan syöksyä varten. Otamme sen A10. Eli aika rouhea kone. Yksi maailman tehokkaimmista koneista. Valitsemme sen asetyypiksi tämmöisen, jossa on ohjuksia, konekiväriä, lisää ohjuksia, kaikkea, koska tämä on ihan hyvä tämmöinen peruskattaus. Meillä on siellä 30 millinen lähes ihmisen päänkokoinen ammus, joka lähtee sarjana sieltä kohti vihollista, kun näin halutaan. Sen kutsuman nimeksi annetaan vaikka Ford 1-1. Ja me ei haluta, että tämä lähtee lentokentältä suoraan, vaan me halutaan, että se on jo tulossa. Se on kovaa vauhtia tulos täältä. Annetaan sille ilmansuunta, pistetään se tonne. Se lentää 10 000:ssa 450 solmua. Ja kun se pääsee vihollisen tukikohdalle, luen tuonne uuden pisteen, painetaan hiiren oikealle tyhjää, valitaan tuo piste. Se on jo 6 000:ssa jalassa ja 200 solmua. Ja täällä alueella se suorittaa en route taskin ja se on search, then engage in a zone. Eli silläkin on zone täällä. Annetaan zone-radiukseksi 3000. Se on vähän naftimpi, eli pienempi, tarkempi. Alue on tämä, missä on vihollisia, ja se hyökkää kaikkia näkemiään vastaan sitten. Me voitaisiin myös päättää, että se erityisesti ahdistelee tätä helikopteria, mutta koska me ollaan niin paskoja, niin se on parempi, että se pyrkii kaikkea tuhoamaan. Me voidaan antaa tälle myös nimeksi. Se on myös amerikkalainen, niin annetaan sen nimeksi. David! Ja tää on A10 pataljoona. Hyvä homma. Tallennetaan ja käydään nopeasti katsomassa, miltä tehtävä näyttää. Eli fly mission. Kysyy, että halutaanko tallentaa. Joo. Ja me aloitetaan nyt helikopterista. Voidaan valita myös se toinen lentokone. Tässä vaiheessa me halutaan nähdä oikeastaan vaan, miten tekoäly toimii. Me ei olla kiinnostuneita siitä, miten meidän omat laitteet toimii, koska me tiedetään, miten ne toimii. Pureudutaan niihin VR-formaatissa aivan hetken kuluttua. Jahka olemme katsoneet, miten tekoäly sodankäynti kaiken rinnalla toimii. Okei, tehtävä on alkamaisillaan. Tästä me saadaan valita, mitä me ollaan tekemässä. Me ei saada valita venäläisiä nyt tässä vaiheessa, koska meillä ei ole yhtään konetta siellä, jotka olisi pelattavissa. Meillä on ainoastaan sinisten joukkueen laitteet käytettävissä. Meillä on 2 helikopteria take off from ground ja sitten meillä on tämä 1 lentokone, joka me tehtiin. Jostain syystä me ei nähdä näistä, että kumpi on hot start ja kumpi cold start, mutta otetaan nyt sitten tämä 007, jonka pitäisi olla hot start. Ja sellainen piti vielä sanoa tähän, että kun haluatte kavereiden kanssa pelata, niin sitten lähetätte sen tallennetun tankkien hyökkäys tai mikä ikinä se teillä onkaan se tehtävän nimi, lähetätte tämän tiedoston sähköpostilla ystävällenne, joka laittaa sen sitten omaan pelinsä ja sitten pääsette sen kautta dedikoidun serverin kautta sitten pelaamaan tehtävää yhdessä. Kyllä, täällä ollaan, mutta olikin näköjään cold startti nyt, eli propellit ei pyöri. Ei se mitään, ei se haittaa, mutta täällä ollaan lentokentällä. Nähdään, että meillä on tästä 1 kopteri, niin kuin pitää. Jos me haluttaisiin vaihtaa sitä kopteria, me voidaan vaihtaa
joukkuetta ihan hyvin. Täällä on vihollisen helikopteri, joka on jo lähtenyt tuolta tehdasalueelta, joka oli meidän valloituspiste. Tää lähti jostain syystä nyt scouttaamaan tätä aluetta, varmaan kuten pitääkin, vaikea sanoa. Ja täällä on meidän tekoäly A10, joka on kovaa vauhtia tulossa, 400 solmua. Meidän lentokenttä, oma lentokenttä on tossa alhaalla. Me nähdään siellä, että siellä on meidän kone valmiina. Ja me nähdään myös, että A10 David tätä ohjastaa. Nyt jos hyvin käy, niin kun A10 David saapuu kohti vihollisen aluetta ja kohtaa ton helikopterin, niin se vetää sen ensin kumoon. Me voidaan nähdä, että täällä on myös tankkeja. Tän tankin waypointtina ei ole mitään, eli se pysyy paikallaan. Sama homma tällä tankin, näitä pitäisi olla se 7. Tällä on ilmeisesti annettu jonkinlainen liikkuma, mutta sitten koivu peittää ajoradan. Ja tää laite liikkuu täällä. Nelonen liikkuu ihan hyvin. Okei, täällä on seinäesteenä. Parempi niin. Ilmeisesti täällä on nyt kaikille kuitenkin liikkumatehtävä, mutta sitten erilaiset objektit estää kulun. Paitsi tää ykkönen ei liiku mihinkään, jonka nimenomaan pitäisi liikkua. No ei se mitään, ne on paikallaan täällä. Meillä ei ole yhtään muuten ihmissotilaita täällä, pelkkiä tankkeja. Ei se haittaa. Voidaan lisätä ne tuohon vielä seuraavaksi. A10 on matkalla. Tää on paikallaan. Vihollisen minigunein varustettu helikopteri on menossa johonkin. Sitten tuolla on joku mikä lentää. Toi on varmaan joku siviilikone. Lentää tuolla, mihin me ei saada mitään tarttua pientä. Okei, tää on näköjään ampunut jo ensimmäiset ohjuksensa, koska siellä sattui valtava tulipalo. Katsotaan, mitä tapahtuu, ampuuko jotain muuta. Eli A10 ainakin toimii. Joo, se olikin itse asiassa tän ohjus, joka äsken lensi. Tää alkoi heti tulittaa vihollisia, kuten pitääkin. Ja tänne osumatarkkuus oli high, eli ei paras mahdollinen, mutta tosi hyvä. Vihollinen ei näköjään ammu näitä, mutta ei se mitään. Okei, tää on lähtenyt ihan jonnekin muualle. Selvä, okei. Quit, me päästään takaisin tehtäväeditoriin. Mennään Mission Editor. Täällä me ollaan. Nyt me huomataan, että okei, tää vihollisen tekoälyhelikopteri, niin tää ei ollut mikään ihan kaikkein järkevin. Me annetaan sille tämmönen niin kuin lähtösuunta, että tohon suuntaan se nyt lähtee. Tarkistetaan, oho. Se voi itse asiassa sahata vaikka edes takaskin tässä, joo. Vai voiko? Ehkä ei. Valitaan sieltä, että myös tässä lähtöpisteellä sen tehtävänä on pysytellä alueella ja etsiä vihollisia. Eli kun me saavumme, niin se alkaa tuhoamaan toivottavasti. Sitten me voitaisiin lisätä tänne myös ihmisiä. Eli Ground Unit, Infantry, nämä on sotilaita. Laitamme sotilaita tuonne tehdasalueelle. Se on perussotilas. Voi olla ton näköinen äijä, eli jäbä. Ja annetaan päälle, ei voi aseita sen enempää valita, mutta laitetaan niitä nyt sitten täältä useita. Eli vaikkapa 15 jäbää. Sijoitamme nämä ukot eri paikkoihin, tossa saa olla. Mä en tiedä miten ne tekee. Osa vissiin kävelee ja osa ei. No mutta tehköön, mitä tekevät.
Meitä ei kiinnosta muuta kuin tulittaa ne muusiksi. Eli näin me sijoitetaan ne kirjekuoren näköiset objektit eri paikoilleen. Hyvä. Vihollisen tukikohta näyttää nyt aika aihittoksi nämä meidän äijii. Noni, pitää laittaa russia. Okei, nyt ne on korjattu. Tilanne on hoidossa. Sitten me katsotaan tää, että tää take off from ground hot. Meillä oli tää toinen on. Okei, no olkoon molemmat hot startteja sitten, jos ei niitä kerran saa muokattua. Novorossiysk, eikö tää TF51D ei myöskään lähde ilmaan sieltä itsellään, koska se on pelaajan ohjattavissa oleva. Okei, selvä. Nyt uskoisin, että olemme aika vahvoilla perustehtävän kanssa ja voimme lähteä kokeilemaan sitä VR:nä. Sitä ennen me voidaan vielä asettaa täältä sään alueelta, että mikä on vuoden aika, mikä on kellon aika. Se on aamulla 8, se on ihan hyvä. Laitetaan vähän kylmempi, vaikka 15 astetta lämmintä, niin ei ole niin kiva sotii. Täältä saa ilman kosteutta ja pilvien tuuheutta päättää. Tuulet voi olla, me ei nyt ehkä laiteta mitään tuulta sen enempää, me voidaan lisätä sumua ja erilaisia muita. Default weather, voidaan ottaa summer, clear sky, no wind, clouds and wind, no joo, ehkä tommonen, saisi nyt ehkä vähän olla. Sitten seivataan ja lähdetään kokeilemaan onneamme. Alright, nyt me valitaan sitten, että molemmat helikoptereista, jotka täällä on saatavilla, niin ovat sitten hot startteja, niin kuin piti ollakin. Lisäksi meillä on tämä yksi lentokone saatavilla valittavissa itse. Eli nyt kun tehtävä alkaa, mä itse asiassa muuten lisäsin tuohon tuollaisen AH-1W-helikopteri myös, joka lähtee kylmästarttina tästä meidän vierestä. Me saadaan vähän Maukka-nimiseltä lentäjältä tulitukea. Tilanne käy kuitenkin tukalaksi. Ankeemmin käytettävissä selvästi laitamme tästä kopterista tähtäimet päälle, koska me tarvitaan niitä. Katsotaan, että joystick toimii kunnolla, pedaalit toimii hyvin. Meillä on kopteri käynnissä. Laitetaan omat aseet päälle. Tosta laitetaan myös ohjukset. Kun näistä napeista säätää tosta, me laitetaan tosta vivusta, niin et meillä on ohjukset ensisijaisesti. Lisäksi me halutaan aktivoida meidän gunnerit. Control 2 painetaan 2 kertaa, Control 3, Control 4. Nyt meillä on sivuovet aukeaa ja meidän sivugunnerit on aktivoitu. Unohdin muuten laittaa Maukalle lentonopeuden, joten meidän on pakko lähteä itse, koska meidän A10 on jo lähestymässä kohdetta, niin aletaan itselleen, lähdetään tästä liikenteeseen ja me jaksetaan nyt odotella tässä, että Maukka saa ton ilmalaivansa tosta matkaan. Sitten tää oma kopteri ilmaa. Mä en tiedä, onks toi menossa vai tulossa toi A10. Me ollaan nyt ainakin tässä lentokentällä. Näyttää hyvältä. Ei mitään haju kummassa suunnassa se on se itse kohde, mutta jos A10 ikään kuin pakenee horisontista, niin luulisin, että se on sitten tuolla päin. Ja se mitä noustaan tästä ilmaan nyt, tää on vähän lisää kaasua. Ehkä me nähdään. Okei, tossa on järvi. Olettaisin, että Maukka on menossa just oikeaan se suuntaan. Joo. Kyllä, nyt ilmansuuntani on selvillä, eli lennetään järven yli. Ja siellä järven toisella puolella pitäisi olla tuo tehdasalue, joka me halutaan raidata. Meillä ei ole nyt ollenkaan muuten, mun suunnitelmissani oli, että laitetaan tähän suomalaisia paseja ja sisuja menemään, kiertämään tämä
vesistö tästä kohti vihollisen tukikohtaa, koska niitähän meillä Suomen armeijastakin löytyy, niin sitten me oltaisiin voitu niitä laittaa tänne myös lentelemään ilmaa. Meidän nopeus on nyt noin 70 solmua. Vähän kasvaa. Ei mitään tietoa, pääsikö tämä maukka ilmaa. Vielä ei näe myöskään, että voiko tuolla vihollisia läsnä ollenkaan. Voidaan laskeutua vähän. David ilmailee siellä aika korkealla. Tuo näkyy kuin purjevene. Tää pelin tuli just muuten tämmönen veden overhaul-päivitys. Eli niin kuin näette, niin tuolla veden pohja näkyy. Täällä on erilaisia matalikkoja ja muita, ja vesi käyttäytyy realistisesti näiden lähellä. Okei, tuolla on meidän viholliset, ja siellä näköjään palelee jo. Eli toi A10 on onnistuneesti täräyttänyt sinne muutamat ohjukset. Yritetään me nyt, lasketaan vähän tehoja. Sieltä meidän minigani lähti jo. Sidegunneri alkoi jo tulittamaan. Mä en tiedä, tulittaako se ihmisiä vai koneita, mutta käytännössä ei meidän kauan tässä tarvii lentää, niin ne ampuu meidät alas. Ihan saaketin helposti. No niin, sieltä tulee jo osumaan. Onko vähän framerate nykimää? Sillä muuten mitään väliä on, mutta tässä VR:ssä sitten ette vähän haittaa. Siellä on nyt kauhea sodankäynti. Ai niin, meillä olisi ollut nämä omatkin ohjukset. Mä unohdin kokonaan. Mä luotan nyt liikaa vaan näihin mun tekoälytaistelijoihin. Aika hyvin ne osuu. Aika nätisti menee. Joo, siellä on tankitkin räjähtänyt jo. Meillä on tässä hädänpäivää. Nähdään, että meillä on puolet jäljellä oikean puolen konekiväreistä. Siellä on myös noin infantry soldierit paikallaan. Joo. Kierretään tästä vaan ympäri. Maukasta ei ole tietoakaan. Ja itekin ottaa taas tähtäimeen. Jaha, ei ollutkaan näköjään sit ohjukset valittuna. Vaikka piti. Me ollaan tuhottu näköjään aika tehokkaasti näitä vihollisen tankkeja, mutta ne ei kyllä ampunut mitenkään suunnattomasti takas, eli en tiedä, oliko jotain vikaa. Okei. Gunneri aseet loppu, eli tehdään sit uukkari. Vaihdetaan puolta. Oikeastaan suuntaa. Tuon puolen gunneri saa alkaa tykittää. Sieltä tulee maukka. Hyvin toimii. Katsotaan mitä se tekee. Maukka pääsee kohteeseen, niin alkaako ohjukset lentelee vai mitä se mahtaa tehdä. Vai tekeekö mitään? Semmonen piti sanomani, että nyt kun tässä on me ollaan asetettu kolme pelattavaa lentokonetta, niin tää on nyt käytännössä sitten kolmen pelaajan kooppi maksimissaan tää kenttä. Tää on harjoituskenttä, niin silloin niin mitään väliä. Ilmeisesti tuo maukka nyt jotain tuolla tulittaa, kun noin matalalla lentelee. Meillä täällä jäljellä enää ketään, jotka voitais ampua ohjuksilla alas. Lasketaan vähän tästä tehoja. Ja nopea ukemi. Joo, näyttää, hei, alue näyttää siivotulta. Okei, missäköhän se on se yksi helikopteri vielä? Se on. Se kiinnostaisi, mutta ehkä sekin on sit hoideltu. Tässä kävi nyt näin, että me ei päästy sitä ampuu yhtään ohjusta. Voi harmi.
Voi harmi, Maukka palaa jo tukikohtaansa. Me voidaan tänne kans tehdä tämmönen tarkistus. Tarkistuslaskeutuminen. Todetaksemme, että onks kaikki ok. Oho. Vähän raju landingi, mutta ei se mitään. Selvä. Tällainen on tehtävä editorin käyttöpähkinänkuoressa. Täällä pystyy siis käytännössä tekemään minkälaisia vaan tehtäviä. Vapaudet ja mahdollisuudet on lähes rajattomat. Joo, ja nyt varsinkin kun uusi Syyrian kartta tulos, joka on 500 kertaa 600 kilometriä. Se on massiivinen. Niin etenkin co-oppitehtävien tekeminen on äärimmäisen hauskaa. Joten näitä kannattaa tehdä, mutta myös vastustajan puolelle, kun laittaa tekoälyn sijaan pelaaja mahdollisuudet pelaajille, niin sitten pystyy pelaamaan myös player vastaan. Player. Selvä. Tällainen oli pähkinänkuoressa DCSn tehtäväeditori. Näemme ensi kerralla muiden juttujen parissa. Siihen saakka morjesta rauhaa.